Mutta nyt aikainen aamu sarastaa Ankkalammen kartanon mailla ja Suomen karjan lehmät mölisevät jo utareet pinkeinä. Oikeaa tietoa saa nyt oikein lypsämällä lypsää, sillä kysyn maatalousaiheisia kysymyksiä. Yes. Kummankin joukkueen porstuasta kirmaa yksi renki tai piika vuorollaan läpi mutaisen eläinpihan kohti navettaa. Oikeasta vastauksesta piste ja lypsytaidoista ehkä vielä lisää. Ensimmäinen kysymys. Noniin. Eero ja Susanna valmiina. Vuonna 1981 lehmä lypsi vuodessa keskimäärin 4478 litraa maitoa, mutta paljonko se lypsi keskimäärin vuonna 2020? 100 litran tarkkuudella. Rauha. Sulla tuli jo. Joo, sun vastausvuoro. Pitää vastata kysymykseen. Pitää vastata. Mitä äkkiä vastaus? 100 litran tarkkuudella. No, kerro uudestaan se kysymys. Ei, mulla nyt ole enää siihen aikaa. Mulla tehotuotanto, niitä on paljon. Paljon, mitä se oli? Se on monta miljoonaa. Mä lypsin tosi nätisti. Se on monia miljoonia. Se on monia miljoonia. 8890 litraa. Miljoonia. Kuulitteko te Annen vihje, joka oli muista tehotuotanto? Muista tehotuotanto. Saatte yhden ekstra pisteen vaan siitä. Anne ja Koki. Millä vierasperäisellä sanalla kutsutaan luiden haurastumista eli luukatoa? Osteoporosi! Osteoporosi on oikein. Kokille piste. Yes! Hyvä. Seuraava kysymys. No niin Susanna, nyt kuuntele kysymys. Onko kalsium alkuaine? En mä näe, että sieltä tulee mitään. Tulee. Miksi täältä ei muuta tuli? Eerolta tuli. Eero saa Onhan se alkuaine. On. Se on alkuaine, kyllä. Joo! Mikä on tämän kalsiumin kemiallinen merkki? Nyt tää Kokin toiminta on semmoista, että tää niinku rapate roiskuu vaan niinku joka suuntaan. Mä en niinku semmoista varsinaista lypsyliikettä. Anteeksi. Sä saat vastausvuoron. Joo, koa. Mikä? Sea. Koa. Älkää taputtako. Ei pistettä kenellekään. Nyt loppuu. Viimeinen kysymys. Ja mä haluan nyt nähdä, että sieltä tulee maitoa. Mikä maa tuottaa eniten maitoa maailmassa? Etelä-Amerikassa se yksi maa. Eero tuli vähän ensin. Tosta ei tuu. Brasilia. Tuli sieltä sitten, mutta tuli myöhemmin. Eero vastaa väärin. Argentiina. Ei se ole Etelä-Amerikassa päinkään. Hei, nyt saat vielä vastata. Jos menee oikein, saat pisteen. Saksa. Ei, se on kuulkaapa semmoinen maa, missä tuo lehmä on pyhä eläin. Intia on oikein. Saako pyhää olentoa lypsää? Niin. Saako niinku kristinuskos lypsää niinku Jeesus? Kokeile tämän suskin sitä. Siitä ei tuu. Kyllä sieltä tulee. Niitä pitää vetää ja painaa. Mutta kokeilepa tätä. Tämä AMY-lypsyhän sujui kuin takavuosien mustavalkoisessa Suomi-radiossa. Maatalouden valioyksilöitä olivat tällä kertaa Eero ja Koki pistein 2-1.